kyllähän siellä joskus tuli se leikkimieli siis sinne käsittelyyn, että kai se leikkiä ollut, se oli tosi totista totta, kun ei aina malttanut olla kokeilematta, että vieläkö se tuo tähtäys on kohdallaan. Yksi tapaus, se oli 43 kesää siellä. Siellä oli tuo pataljonan tarkka-ampujaryhmä ja siinä oli minulle tunnettu mies ryhmän johtajana. Mie kanttiinilla olin käymässä siellä, oli sitä ehkä 1,5–2 kilometriä matkaa siitä sinne kanttiinille. Niin mie mään ja mie huomasin, että ne pojat on siinä harjanteella siellä kyttäilemässä ja kattelemassa naapurin puolelle. Mie menin morjastamaan sitä ryhmän johtajaa siinä. Siinä sitten ruvettiin, tai se kysyi minulta, että osaat sinä ampua? Minä että miten tarkasti? Minä että se tähän mennessä vielä pyrkinyt siihen, että se luoti menee siihen, mihin on tarkoitus. Sanoi minulle, että kuule, otapas tuo kiikarikivääri tuosta ja ammu sitten sillä tuonne venäläiseen bunkkeriin aukosta sisään. Minä sanoin, miten pitkä matka? Sanoi 700 metriä. Minä pistin sen tähtäimeen 700 ja sitten valojuova luoti siihen yksi kappale vai siihen aseeseen ja minä ammuin. Kuule, pojat katsoi kiikarilla sieltä ja nähdään miekin sen savun jälkeen, jotta kyllä se meni aukosta sisään, mihin oli tarkoitettu. Mutta sieltä kun rävähti samassa venäläinen kone kivääri, niin eikös tuli yksi vyös mennyt yhtä kyytiin, kun ne antoi vasta. Mutta se ei tullut, ne luodit meille saakka, ne jäi sinne välimaasta. Myökin lähdettiin kyllä sitten siitä hyvin hissun pois. Sitä minä olen ihmetellyt monta kertaa, en malta olla sanomatta sitä. Me kun oltiin silloin reservijoukkueena siinä, niin noin parin viikon aikana minä näin silloin asemassa jatkui vielä niin sanottu painajaisunia, että melkein joka aamu heräsi sitten siihen painajaisunneen. Siellä oli kerran oli ensimmäisessä unissa valtavan paljon venäläisiä lentokoneita lenteli ja sitten ja tykistöammukset ja siellä oli ja siellä ja sitten siinä kun heräsin ylös, niin linnunlaulut kuuluu telttaan niin, kun ne pikkulinnut laulelee silloin kesäkauneimmillaan alkaa olla. Se oli kesäkuun 9. päivä. Ja sinne meidät oli käsketty silloin päivällä sinne istuttamaan perunoita maahan. Sinne oli ajettu hevosen kanssa jo ne vaut valmiiksi niihin. Ja myös siellä oltiin laittamassa perunoita sitten sinne vakoihin ja sitten minä huomasin, että tämä porukka rupeaa harvenemaan täältä. Sinne samaan aikaisesti tuli tuo muistaakseni Sulkavan suunnalta se kotiseutu vierailijat siellä. Ja ne esittivät ohjelmaa siinä pataljonan kanttiini luona. Siinä oli sellainen rinne siinä, että me sieltä
minä huomasin, että yksi poika toisen jälkeen lähtee menemään sinne seuraamaan sitä kotiseutuohjelmaa. Sinne oli lava rakennettu, jossa siellä nämä sotilaat ja lotat siellä sitä ohjelmaa esittivät. Siellä oli muutama mies pukeutunut naiseksi ja se siellä esitti sitä lauluja siellä. Ja sitten kun se ohjelma päättyi siinä, niin miekin läksi sitten sinne teltoille, koska me oltiin, reservijoukko oltiin telttamajoituksessa. Ja sinne oli tullut päivän ruoka just sen aikaan, kun mitä oltiin siellä seuraamassa kotiseutuohjelmaa. Ja minä siinä sitten ruokailin ja on pakista ottamassa viimeisiä lusikallisia, kun rävähtää, niin kuin olisi kivikuormaa kaatanut, jotta se on jatkuvaa jyrinää. Ja sitten siinä. Sehän keskitti siihen, venäläiset silloin hirmuisen tykistökeskityksen siihen meidän etumaisiin asemiin. Tämä oli esimerkiksi kaikkein vaikeinta ja pahinta minusta. Yleensä kun joutui siihen tykistökeskitykseen, niin ensimmäiset rattien räjähtelyt siinä. Sitten kun tunti, että ei tässä käynyt säily ehjänä, niin sitä tuli niin sanotusti apaattiseksi, jota turtuu. Sitä ei sitten tuntenut enää sitä niin suurta pelkoa, kun vähän aikaa oli ranaatit ympärillä räiskänyt. Luotti vain siihen, jotta kun ei sattuisi kohdalle. Se 3. komppania kohdalle sattui vielä silleensä, että se pääsi asemiin siihen ja sitten valtava ylivoima tykistöllä siinä. Ja siinä vielä oli sen verran huonoa tuuria suomalaisella tykistöllä, että ne olivat siirtämässä just sillä hetkellä tykkiä rintamassa toiselle lohkolle kumpaankin suuntaan siinä siirtelivät niitä, että tykistöstä ei ollut paljon apua siinä. No, se kun pääsi asemiin ja meille tuli sitten käsky sieltä, että mennä vastaan sinne reservijoukkoon ja mentiinhän me siitä vastaan sitten ja siellä kun saadaan yhteys venäläisiin, ne on just siinä niin sanottu tukilinjalla asettelemassa konekiväriä asemiin ja meidän porukka sai tuhottua sen 10 miestä. 2 niistä jäi vangiksi. Että se eteneminen loppui siihen, siinä suussa venäläisiltä. Kyllä minä sanoin, että silloin sitten vuorokausi sen jälkeen, kun me jouduttiin sitten, kun saivat siis sieltä vyörytettyä ne kaikki venäläiset pois, kun siellä oli paljon näitä kaatuneita, olipa suomalaisia ja venäläisiä kumpiakin. Siellä oli muun muassa kaatunut, kuollut hevonenkin oli jo siellä rattaiden kanssa siellä. Ja sitten minä joudun viemään neuvomaan pojille, kun ne oli kaikki ne juoksuhaudat, ne oli kappaleina. Jos missä oli 3-4 metriä pitkä ehjä yhtyshauta siellä, kun ne oli kaikki ollut riukujen kanssa verhottu, niin minä sanon nytkin vielä sen, että silloin tuli pelko mieleen, että tällaista kun tämä on. Monessa paikassa siellä, kun näki kaatuneelta, että sieltä mulla seahtaa, että joku käsi taikka jalka siellä oli näkyvissä vain. Ei ollut miellyttävää tehtävää silloin.
siellä se. Tämä meidän pataljoona, me oltiin siis siellä niin sanottu Lappalaisen mäellä, joka oli siellä. Se ei sano, kuka ei tunne maisemia, niin mitään. Sitten sieltä korpia myöten lähdettiin tulemaan pois. Ja siellä sitten oli sellainen käsky tuli, ja minulla oli sen verran vielä onni, jos sitä voi sanoa, että minä olin pataljonan komentaja lähellä siinä heti. Ensimmäisenä joukkueena meidän joukkue oli siinä. Niin minä olin tilanteen tasalla siinä. Sitten se pataljonan komentaja sanoi siellä metsässä, kun käveltiin sieltä kartan ja kompassin mukaan, oli tarkoitus sieltä koukata sieltä sinne tielle. Se komenti, että tauko. Se pidetään tässä. Nyt ei saa polttaa tupakkaa, ei minkäänlaista. Jälkiä ei saisi jäädä tänne mitään. Että missä ollaan liikkeellä. Se keritti pysähtyä siihen, kun sieltä etestäpäin, mihin meillä oli tarkoitus mennä sinne tielle, niin sieltä kuuluu ampumista ja huutamista sieltä ne. Pataljonan komentaja sanoi siinä lyhyesti, että lähdetään taaksepäin, mistä tultiinkin, takaisin sinne. Yritetään kiertää. No sen kerkisi sanoa, kun sieltä alkoi taas kuulua konepistolisarja ja siitä suunnasta, josta me tultiin sieltä. Ei muuta kuin sitten kartan ja kompassin mukaan suoraan suunta kohti pohjoista sieltä, ja siellä sitten pitkin metsiä ja peltoja, ja siellä sitten tuli, kuulivat tuo pataljonan komentaja sen, että siellä on pataljonan jääkärijoukkue on siellä, että siellä oli vähän pientä rähähtelyä siellä edessäpäin, mihin me oltiin menossa. Ne huutelivat sitten sille joukkueen johtajalle, että täällä on nämä ja nämä miehet, että me ollaan tulossa sinne. Sitten siinä päästiin siihen tielle, mikä oli siellä vanhan rajan takana siellä. Niin siinä sitten oli tauko ja sitten lähdettiin siitä marssimaan siellä etuvartiot ja tunnustelijat edessä. Lähdettiin kahden tien kahta puolta menemään. Ei keritty mennä kuin muutama 100 metriä, kun se rävähti siinä edessä. Silloin kesti se tulitaistelu siinä 3-4 tuntia siinä, ja siinä sitten saatiin onneksi voitto siitä, kun saatiin saarastua noin kiekkaamalla pitkin metsiä sieltä. Niin siinä jäi venäläisiä minun arvion mukaan useampia satoja kaatuneena siihen paikalle. Ja sitten yksi venäläinen, ne sanovat, ketkä tuntivat sen tilanteen, että tämä on kapteeni Arvonen. Se oli, meidän joukkuejohtaja oli venäjän kielen taitoinen, niin se kuulusteli sitä. Niin se oli sanonut se kapteeni, että nyt on heillä tulossa avuksi 2 valiopataljoonaa, näitä sissipataljoonia heille, että ja meille tuli kiire sitten siitä, ja ei muuta kuin hätäpaadit ja kaikki haavoittuneet, jotka ei pystyneet itse liikkumaan ja kaatuneet paadiloille, ja siinä ehkä 5 kilometriä kannettiin sitten. 6 miestä kohti oli aina yksi kannettava.
Ja sitten sieltä kun päästiin Lipolla, niin ei ollut kuin muutama minuutti aika, kun oli venäläiset siinä. Siellä oli toinen porukka jo sitten asemissa siinä. Että sellaista korpisoitua sotiaita käytiin siellä. Me haavoitun äyräpäässä. Tykillähän se ampui sieltä ja Sirpale sitten. Olihan se minulla oma varomattomuutta sekin, että käyvä nyt konepihtolin kanssa hyökkäysvaunua vastaan taistelemaan. Se oli niin sanottu tulkihe sen, että se oli sellainen miehistön kuljetusvaunu, koska se oli, levyt oli sivulla tuossa sellaiset ja takaa auki ja ajo ylite siitä. Ja 3 hyökkäysvaunua oli silloin siinä, että 50 metriä oli enimmäisen matka. Ja minä mahtanut olla kokeilematta, toimiko konepistooli. No siinä ukot oli ihan räväti sarjalla, mutta samassa se pyörähti tuolla ja sieltä. Ja siellä ukko nousee sitten hetken kuluttua, kun se tätä myöten näkyy levon takkaan, niin, mutta se horjati sivuuttaa siinä. Taas minun konepistooli rävähti siitä, mutta samassa kun se tyki, kun se alkoi sitten kääntyä kohin, niin sekin jävähti. Ja se Sirpale on tuolla nytkin vielä olkapäässä. En minä sitten kerinyt enää mennä sinne rintamalle Vuosalamelle. Se vai katkera tunne tuli sitten, että turhan takia niin paljon menetettiin nuorta parasta miestä siellä sodassa. Tämä on yksi näkökanta siinä suhteessa, että jos ei ihminen tunne historiaa, ei se ymmärrä nykyaikaakaan, eikä luoda tulevaisuuteen. Sillä tämähän on Suomessakin nyt vielä paljon ilmenee sitä, että uudelleen mennään niihin niin sanottuun patruunakauteen. Että siellä koulun käynyt, siellä on pyrkimys monella siihen, että ei mitä se vanha, sehän joutaa kuolemaan, se joutaa puolemaan. Mitä siitä enää paapua, ei siitä ole kuitenkaan mitään apua. Mutta minä olen toista mieltä, että nuorten pitäisi antaa arvo vanhemmille sukupolville, koska ne ovat omalla työllään luoneet edellytykset, että nyky-Suomessa on verrattain hyvin asiat. Että esimerkiksi tämä koskee lähinnä sitäkin, että silloin sodan loputtua, kun Suomessa oli nämä suuret sotakorvaukset, jotka niin mieli tekee sanomaan meikäläisen ikäluokat, jotka silloin sodan loputtua pienillä palkoilla ja heikoilla sapuskoilla ja vaatetuksilla kustanti kaikki nämä sotakorvaukset, mutta on paljon nyt ilmennyt sellaista mieltä täällä nuorempien keskuudessa, että ei niille tarvitse antaa mitään arvoa niille vanhoille veteraaneille. Se oli silloin 60-luvulla oli paljolti Suomessakin, ja minullekin on sanottu sillä tavalla, että miksi menitte sinne sota-aikaan, koska se oli pakko.